Olet saapunut Hyvämiehen etävastaanotolle. Haloo, kuka siellä soittaa? Hei Sauli, täällä on Ruudukko, moi. Tervehys. Ruudukko, mistä päin soitat? No, minä soitan ihan täältä minun kotityötuolista Helsingistä. Jaa, millainen on sinun kotityötuoli? Tämä on tällainen hyvin huonossa kunnossa oleva. Tästä lähtee paljon palasia. Meillä on tää kämppä ihan täynnä sellaista niin kuin, tiedätkö, tekonahkaa, mikä hajoilee. Ja se on vaan ihan oikeasti kaikkialla. Mä tarvitsin sen uuden työtuolin jossain kohtaa. Tiedän tarkalleen, mitä tarkoitat. Mulla ei ole kuin vaan tämmöinen keittiöjakkara ja tästä tekonahasta tuli mieleen, että omat nämä kuulokkeet on semmoiset, että tästä rapisee. Joka kerta kun mä otan nämä päästä, niin rapisee korvakäytäviin tätä muovikuitua. Sehän tekee tosi hyvää varmasti. Ja mikromuoviannostus päivässä tekee hyvää. On, todellakin pitää lääkäri ainakin läsnä. Jep. Mutta olettaisin ainakin, että tämä sinun valtaistuin ongelma ei varmaan ollut se syy, miksi soitit. Tämä ei ollut valitettavasti se ongelma, mistä minä soitan, vaan mulla on tällainen pieni ongelma, joka ei välttämättä ole hirveän pieni. Ja oikeastaan tämä alkoi jo tämä ongelma saman tien tässä, koska minä halusin soittaa sinulle, Sauli, sitä asiaa, että minä olen ihan täysi huijari. Huijari? Huijari, kyllä. Siis mitä? Millä tavalla? Huijat ihmisiä vai siis mitä? Tavoittelet omia etujasi? Mä lähinnä huijaan itseäni kaikessa. Tällainen käsite on olemassa, olet ehkä joskus saattanut kuullakin, kuin huijarisyndrooma. Juu, kyllä. On tuttua varmasti, etenkin kun itsekin teet paljon kaikkea tällaista luovaa juttua ja muuta, niin siinä se huijarisyndrooma aika usein tulee helposti, mutta ootko sä koskaan kokeillut sitä, että se on tavallaan se sun tapa elää? Se, että sä oot ihan koko aika huijari ihan kaikessa. Sä et luota ollenkaan sun omiin kykyihin. Sä et omasta mielestä osaa mitään. Sä et pysty ottaa vastaan mitään kehuja. Ja tää on sellainen kuin 247 sun päässä jyskyttävä ääni, joka sanoo, sä et riitä, sä et ole tarpeeksi hyvä. Sä olet vaan huijari ja kohta sä jäät kiinni tästä asiasta. Miten sä oot sitten vielä elossa? No tämäpä onkin mielenkiintoista. Kovasti tässä aina yritän keksiä syitä elää joo, mutta tää on sellainen niin kuin tavallaan, mikä etenkin on varmasti luovilla ihmisillä tosi isosti aina ongelma. Ja mulle tää on jotenkin vuosien aikana kehkeytynyt ihan superisoksi möröksi, joka estää mua periaatteessa saavuttamatta koskaan mitään hyvää tai olematta koskaan tyytyväinen mihinkään, mitä mä teen. Joo, eli niin kun nyt sitten konkreettisesti millaisissa jutuissa tämä huijarisyndrooma on sitten niin kun ilmentynyt, millaisissa hommissa, mitä siellä teet? Siis mä olen itse niin graafisen suunnittelijan ammattilainen, tai graafisen suunnittelun ammattilainen, kuvittaja ja teen videosisältöä sosiaaliseen mediaan. Ja mä en niin kuin, tavallaan, kaikki tämä mitä mä olen, niin kuin, olen koulutukseltani ja olen tavallaan saavuttanut työelämässä ja muuta, niin mä koen, että mä olen vaan onnistunut tavallaan huijaamaan itseni tänne asemaan, missä mä olen, näihin töihin. Ja kohta ne tavallaan ne ihmiset vaan niin kuin, että ne vaan odottaa, että milloin ne kehtaa sanoa mulle sen, että sä et oikeasti ole Ruudukko tarpeeksi hyvä. Että me ei oikeasti kaivata sua tässä työssä. Ja tää näkyy myös esimerkiksi mun ystävyyssuhteissa, mun parisuhteessa, tavallaan kaikessa mitä mä teen elämässä, niin mä vaan ootan sitä, että milloin nämä ihmiset tajuaa sen, että mä vaan on tavallaan huijannut kaikki ihmiset mun ympärille, tai mä oon huijannut itteni sinne työpaikkaan, ja mä oon vaan tuurilla päässyt läpi koulusta, mä oon tuurilla saanut työpaikan, mä oon tuurilla päätynyt yrittäjäksi, mä oon tuurilla päätynyt parisuhteeseen, kaikki mun ystävät on vaan tavallaan, niin kun mä olen vahingossa manipuloinut ne tavallaan pitämään musta, niin tavallaan tällaisia kevyitä ajatuksia mulla on periaatteessa päivittäin mielessä, mikä on silleen tosi hauskaa, tietsä, niin kuin elää tällaisten kanssa. Joo, huomaan sarkasmin tuolta. Siis joo, totta kai vähän liioiteltua voi olla, mutta että silleen periaatteessa sellainen, niin kun, että kun mä vaikka alan tekemään jotain, sanotaan vaikka kuvitustyötä. Tiedätkö, mulle tulee asiakas, joka pyytää, että hei, että sulla on tosi ihana tyyli, mä haluaisin, että sä kuvitat mulle tämän kuvan, niin kun, tai tällaisen, hänellä on joku idea, että kuvita mulle kuva tolla sun tyylillä. Ja mun ensimmäinen ajatus on silleen, että ei hitto, että nyt se luulee, että mä oikeasti osaan tehdä tollasen työn. Ja sitten mä rupean tekemään sitä ja mä oon silleen, että ei tää asiakas ei tule olemaan ikinä tyytyväinen tähän. Se ei tule ikinä tykkää tästä. Tää ei näytä hyvältä ollenkaan. Tässä ei ole ollenkaan se sama tyyli. Ja
tavallaan niin kuin tästä ei välity se tunne ja se asia, mitä asiakas välttämättä halusi, ja mä teen sitä, tiedätkö, monta tuntia, ja mä, niin kuin, monta päivää pyörittelen sitä, ja mä oon silleen, että kehtaanko mä laittaa jo vedoksen, en mä kehtaa vielä, kehtaanko mä laittaa vedoksen, ja sitten mä laitan sen vedoksen, ja mä oon silleen, että okei, no niin, nyt se sanoo, että se ei halua tehdä mun kanssa enää ikinä töitä. Ja sieltä tulee, että tosi kiva, jatka samaan malliin, että toi näyttää tosi hyvältä, ja mä oon silleen, että okei, no niin, palaute tuli. Se ei kehannut sanoa sitä, että kuinka huono mä olen. Se ei vaan kehannut sanoa sitä asiaa mulle. Ja sitten mä niinku tavallaan pyörittelen sen jälkeen sitä niinku lisää ja teen valmiimmaksi. Ja sitten kun mä loppujen lopuksi palautan sen, ja asiakas on silleen, voi kiitos, tästä tuli ihana. Hän tyyli postaa sen someen, postaa tyyli, näyttää kavereilleen, tyyli tulostaa sen itselleen kotiin. Ja mä vaan mietin sitä, että hitto kun mä olisin pystynyt parempaakin varmasti. Että hitsi kun tosta ei tullut oikeasti ollenkaan hyvä, ja toi asiakas vaan nyt tyytyi tähän, että kauhean, että mä pelotin rahaakin tästä asiasta. Eli onko sitten, kun sieltä tulee tuo palaute, että jatka samaan malliin, niin se on semmoinen hienovarainen vihjaus, että olipa paska, että jos nyt vähän skarppaisit. Kyllä. Se on just sellainen niin tavallaan, että hän ei kehtaa nyt sanoa, että hitto kun sä et ruudukko osaa yhtään mitään, että voitko skarpata, voitko tehdä paremmin, mutta hän ei kehtaa sanoa sitä asiaa ääneen, niin se on niin tavallaan se, miten mä ajattelen sen asian. Mutta antaako nämä asiakkaat sitten mitään semmoisia konkreettisia palautteita, että hei, että voisitko käyttää tuossa vähän tuommoista väriä ja vähän vaikka tuosta kaventaa kasvoja tai jotain, kun siellä piirrät? Tällaisia tulee aina välillä, ja siinä on se, että silloin mä uskon sen palautteen paremmin. Mä uskon silloin, että mä oon onnistunut paremmin, jos sieltä tulee edes vähän kritiikkiä. Mun täytyy saada tietysti sellaista niin kuin tavallaan, että hei, että sä oot paska tossa jutussa, tee paremmin. Niin sit mä oon silleen, että totta, mä oon muuten oikeesti, mä saan katsoa validaatiota sille omalle huonoudelle, niin sanotusti sille osaamattomuudelle, niin sillä, että asiakas tai joku niin kuin tavallaan itselle tärkeä ihminen sanoo, että hei, sä et muuten osaa tota juttua silleen, että mä oon se, että jes, en niin osaakaan, mä oon ihan vaan huijari ja mä olen tässä vaan niin kuin tavallaan huijaamassa teitä kaikkia, että mä osaisin näitä asioita, niin silloin se tuntuu jopa paremmalta, kun se tulee pelkkää kehua. Ja mä en osaa ottaa siis kehuja vastaan myöskään ollenkaan. Se tuntuu kuvottavalta ja hankalalta, kun tiedät, joku rupeaa kehumaan jollain tavalla mua, kertomaan, että mikä on hyvin tai mitä mä oon osannut tai mitä mä niin kuin vaikka teen ihmistä tai yhteisön hyväksi tai vaikka jos mä onnistun jossain jutussa ja sitten tulee jotain kehuja, että hienosti ruudukko, hienosti teit, niin mä sanoin, että enhän, että mä nyt vaan oikeasti vahingossa sattuu palaset loksahtelemaan kohille ja tuli tällainen, että enkä mä oikeasti edes tavallaan niin kuin tuuri nyt vaan kävi ja ei tää niin kuin, älkää nyt vaan puhuko mitään, että hyvin meni. Entä jos se sitten oikeasti oletkin hyvä tai sitten jos sulla on tämmöinen fiilis, niin onko tämä sitten oikea työ sinulle, jos et pysty ottaa palautetta vastaan, koska se on kuitenkin, siis niin kuin taiteilija on aina kriittinen omiin suorituksiinsa, niin huomaan tätä samaa niin kuin sinussa, niin onko sitten mahdollisuutta vaihtaa johonkin työhön, missä tätä ei tapahdu? No siis periaatteessa mä tiedän omasta itsestäni sen, että se on ihan sama, mitä mä teen. Oli se, tiedätkö, just kuntosali, oli se tietysti kaverin kanssa kahvilla käyminen, oli se vaikka tietysti podcastiin osallistuminen, niin mä puntaroin niin kuin koko päivän tyyli, aina kun se tapahtuma on tai joku tällainen, niin sitä, että hitto, että mä tuun niin mokaamaan tämän, mä en tuu onnistuu tässä, mä tuun pilaamaan Sauli sun podcastin, mä tuun pilaamaan tämän puhelun sillä, että mä osallistun tähän, koska mulla ei ole mitään oikeaa sanottavaa, mä en tiedä tästä asiasta mitään ja mä en niin kuin tavallaan osaa olla luonnollinen. Kaikki nämä tällaiset asiat on pyörinyt mun koko päivän päässä. Mä vaan silleen, että voi Sauli, päästä minut jo pois kärsimyksistä. Soitellaan jo, että mä voin pilata sun podcastin jo tässä kohtaa. Ja sitten sinä voit vaan sanoa, että heippa, eipä jutella enää koskaan. Niin se on koko päivän tässä kriiseilyt tätä ja tänne iltaan asti. Kyllä, koko päivä on mennyt siinä tavalla, että vitsi mitä mä tuun pilaamaan tämän. Ja sitten siinä kohtaa mä tajusin sen, että kun mä olin se, että tämä aihe on ihan tosi huono, että mä en oikeasti osaa puhua tästä aiheesta. Ja sitten kun mä mietin tätä koko päivän, mä koko päivän stressasin, että mä tuun pilaamaan tämän sun podcastin ja kaiken tämän niin kuin puhelun tässä. Niin sitten mä tajusin, että ehkä tämä on just se oikea syy, minkä takia mä puhun tästä aiheesta. Koska tämä on just nimenomaan konkreettisesti sitä, mitä toi mun huijarisyndrooma on. No nimenomaan, ja hyvänä oikein, että tässä on vielä tehnyt mitään väärää. Tässä on pärpättää menemään. Hyvin se sujuu. Tähän asti on mennyt ihan hyvin 10 minuuttia ja 19 sekuntia. 10 minuuttia suorit, jes. Joo. Kyllä. Mutta siellä tuossa sanoit, jäi mieleen, kun sanoit tästä huijarisyndroomasta, että sä oot
niin kuin tuntuu, että olet huijannut itsellesi työt ja kaverit ja parisuhteenkin, niin mä rupesin miettimään sitä, että miten siellä niin kuin huijarisyndrooman kautta olet saanut itsellesi niin kuin parisuhteen tämmöisenä graafikkona, että onko teillä ollut jotenkin semmoinen, että sä oot niin kuin baarissa tavannut tämän kumppani, että hei, tuupa käymään, että minä piirrän jotkut niin kuin ranskalaisen tytön niin kuin Titanicissa ja sitten sä oot olevinta sen piirtänyt, sä et ole ikinä sitä halunnut nähdä ja sitten jossain kohtaa se sitten jostain kaapin kätköistä hän löytää sen piirustuksen ja se on ihan huono ja hän haluaa sitten eroon vai mitä ihmettä? Tämähän olisi todennäköisesti se, sen takia mä en säilytä mitään vanhoja piirustuksia, että hän ei pysty löytämään niitä. Mutta ei siis tavallaan, tässä on lähinnä se, että miten se ehkä näkyy. Välttämättä enää suoranaisesti tässä kohtaa, kun me olemme jo naimisissa, niin on sellaista, että mä välttämättä koen niin pahasti sitä, että mä oon onnistunut huijaamaan. Mutta on mulla vähän tietysti sellainen fiilis, että mentiinkö me naimisiin vaan sen takia, että mä painostin tähän asiaan. Me ollaan oltu siis yhdessä vuodesta 2012 asti, eli tää ei ole niinku ihan mikään sellainen, tietysti vaan niinku, joo, niin tällainen just sellainen, että just sellainen, että voi vitsi, että mä varmaan nyt painostin, niinku, että me mennään naimisiin. Ja kauhean, että minä määräsin kaiken, että mitä häissä tehdään, vaikka niinku puoliso oli silleen, että vitsi ihanat häät tuli ja tehtiin kaikkea niinku tavallaan yhdessä ja tuntui meidän näköisesti. Mä vaan että kauhean, kun mä oon dominoinut kaiken tässä, että se on ollut mitään hänen ja niinku, kaikki tätä. Ja sitten mä tavallaan kotona, miten tämä näkyy sille ehkä niinku pitkäjaksoisesti niinku parisuhteessa tämä mun niinku, huijarisyndrooma on se, että mä haen vähän väliä sellaista niinku, tietynlaista validaatiota, että enköhän mä oo suututtanut, enköhän mä oo tehnyt jotain pahaa. Miten tämä ihminen näkee mut niinku, tavallaan silleen, niinku, kun mä en itse pysty katsomaan itseäni peilistä, niin miten hän näkee minut, että näytänkö minä ihan yhtä kamalalta kuin on minun omissa silmissäni. Ja ylipäätään tämä niinku tällainen, että joo, mä haen paljon siis sellaista justiinsa, että kyselen, että ootko sä vihainen mulle, etkä sä ole suuttunut, etkä sä ole surullinen mulle, tyyli kaikki tällaista niin kuin tavallaan, jolla mä oon just sitä, että mun tarvii saada tietää sitä asiaa, että mä en ole tavallaan niin kuin onnistunut taas huijaamaan jollain tavalla sen, että meillä on kaikki hyviä, me ollaan onnellisia tai jotain tällaista. Eli sulla on myös tommonen, kuulostaa siltä, että sulla on semmoinen miellyttämisen halu ja epäonnistumisen pelko siellä. Tavallaan joo, mutta myös se sellainen, että jotenkin on sellainen, että se epäonnistumisen pelko on just sellainen, mikä mä kuvittelen, että on tosi vahvasti mulla, mutta se on myös se sellainen, että mä varaudun aina siihen täyteen epäonnistumiseen, aina kaikessa. Eli tavallaan se, että mä analysoin kaiken ihan tosi paljon. Eli just tavallaan, että jos mä lähden kokeilemaan jotain uutta, niin mä näen silleen niin kuin, sanotaanko hetkellisesti sen, että mikä on se paras outcome, mitä tästä voi tulla. Saanko mä tyyliin tästä vaikka enemmän rahaa, saanko mä uuden asiakkuuden, saanko mä tästä itselleni mainetta kunnia, kehitynkö mä tässä asiassa tai jotain. Mutta se kaikki muu, se on 95% ajasta, mä kuvittelen niitä kaikkein pahimpia skenaarioita, mitä asioissa voi tapahtua. Eli se, että jos mä epäonnistun tässä, mitä tapahtuu siinä. Ja mulla on tavallaan niin kuin päässä suunnitelma kaikelle sille, jos mä epäonnistun. Mutta ei ikinä suunnitelmaa sille, jos mä onnistun. Millainen suunnitelma sinulla, että se epäonnistut tässä? Mulla on tässä se sellainen suunnitelma, että mä laitan sulle ohjeet, että miten sä painat tuolta blog-nappia ja miten sä estät mut Instagramissa ja että miten tavallaan niin kun, mä pystyn vältellä, että mä voin uhrautua ja vältellä sua sitten, jos tavataan joskus koskaan missään tapahtumissa, että sä saat olla kato rauhassa, että mä en tuu silleen niin kuin häiritsemään tai juttelemaan enää sitten sen jälkeen, koska mä olen pilannut tämän koko homman tässä, niin se on mun tää backup-plääni tässä, että jos tää menee huonosti. Katsotaan, seuraava tapahtuma taitaa olla ehkä Arctic-like-komiikko, niin jonne minä menen, niin katsotaan, pitääkö sinun siellä vältellä sitten, jos olet kerran tulossa. Kyllä, sit mä voin siellä vältellä sua silleen niin kuin tavallaan aina sieltä välistä, jos sä satut katsomaan mua päin, niin mä sieltä niin kuin tavallaan sulle viittelen, että mä olen niin pahoillani, että mä pilasin tän. Mutta kun se kertaa noihin kaikkiin niin kuin katastrofiskenaarioihin aina sillai, niin kuin varaudut niin kuin tämänkin kanssa, niin onko sitten mikään mennyt koskaan silleen pahemman kerran niin kuin kätöseen sitten? Mä luulen, että Niin, onko joutunut turvautumaan sitten näihin suunnitelma B-hän? Siis mä luulen, että oikeasti, ja siis tähän ei ole suunnitelma B, vaan tämä on niin kuin Z.3 tyyliin nämä, mikä minulla on nämä suunnitelmat, että ne jatkuu sinne oikeasti tavallaan. Että sanotaanko, että mulla varmaan pahimmissa tapauksissa on tyyli joutunut turvautumaan joku suunnitelma D-hän oikeasti. Mutta mä vaan varaudun siihen, että ne on tavallaan sieltä niin kuin, että kaikki ne mahdolliset skenaariot, mikä voi mennä pieleen, ja miten ne menee pieleen, niin se on vähän se. Mutta onko mennyt sitten näissä sun duuneissa, mikä sitten tolleen pahasti pieleen? Ei oikeastaan varmaan. Ei sillä tavalla, että ne oikeasti niin kuin
oikeasti olisi mennyt pieleen, mutta mun pään sisällä mä muistan kaikkein kringeimmät hetket, mitä mä oon ikinä elämässäni tehnyt. Ja sitten kun mulla on tosi huono päivä, niin mä kertaan niitä läpi. Tiedätkö, mä käyn läpi, mitä mä oon sanonut ala-asteella jossain tilanteessa. Mä käyn läpi, milloin mä yläasteella mokasin jonkun jutun. Mä käyn läpi, miten tavallaan Sivarissa mä feilasin ihan täysin yhden työjutun. Mä niin käyn läpi, että kaikkea niin tavallaan ihan tähän päivään asti, että mikä on kaikkein kringeimmät asiat. Miten mä mokasin kaverin häissä. Miten mä tavallaan niin kuin kerran sanoin äiskelle vähän huonosti, niin se ymmärsi asian väärin ja se meni pilalle sitten sekin keskustelu. Ja tavallaan niin kuin mä käyn läpi tuollaista niin kuin varmaan 50 asian kohtaa, mitkä mun elämässä on mennyt pieleen, aina silloin, kun mulla on tosi huono päivä. Ja sittenhän se vasta huonolta tuntuukin tää elämä, kun sä käyt niitä läpi koko aika. Mikä on sitten semmoinen kringein hirvein tilanne, minkä uskaltaisit kertoa? Siis mulla tulee aina ensimmäisenä mieleen yksi sellainen niin kringein tilanne, joka mulla tulee tosi usein aina silleen, että no hitto kun mä silloinkin tavallaan mokasin niin pahasti, oli se kun mä tulin kuule vääränä päivänä töihin. Siitä ei kukaan sanonut mitään silleen muuta kuin, että hei, että ai sä tulit tänään töihin, että no haluat sä, että vaihdetaan sun vuoro silleen, että sä oot tänään töissä, vai että lähdet sä himaan ja tavallaan tulet sitten tekemään huomenna. Mä olin silloin silleen niin kuin tavallaan, että ei hyvä luoja, että pikkasenko tää on noloa, että mä oon tullut vääränä päivänä töihin. Ja mä sit olin sen työvuoron töissä silloin ja mä olin silleen niinku tavallaan koko sen, siis tavallaan mä olin vähän niinku ylimääräisenä miehenä siellä sitten niinku sen illan. Koska ei mä nyt viittinyt lähteä ajamaan kotia 45 minuutin matkaa sit tuolta niinku Kouvolassa, niin mä jäin sitten töihin siihen. Ja mua hävetti niin paljon, tiedätkö, että mä olin ylimääräisenä, niin sanottuna ylimääräisenä kuluna. Varmaan tiedätkö, joku osuuskauppa hirveästi välittää. Niin kuin tiedätkö, silleen niin kuin siitä, että yksi työntekijä vähän liikaa siellä niin kuin tavallaan hoitamassa iltavuoroa. Niin toi on yksi sellainen, mikä mä käyn tosi usein läpi esimerkiksi, että ne on niinku tällaisia. Mieti, niinku tavallaan mä ymmärrän. Ja siis mulle voi kaikki sanoa, että toi on tosi pieni juttu, että ruudukko mitä helvettiä. Että ei tässä ole niinku oikeasti mitään. Mutta mulle se on niitä asioita, mitä mä rupeen, tiedätkö, kun yöllä lähtee kierroksille esimerkiksi niinku tavallaan negatiiviset ajatukset kaikessa. Niin kaikkea tällaista. Ne on siis tämän tasoisia juttuja suunnilleen. Eli tämä on, niinku tapahtunut vuosia sitten ja välillä kun siellä menet nukkumaan, niin ei helvetti kun menin töihin silloin. Ja mä käyn läpi niitä keskusteluja, mitä me silloin niiden ihmisten kanssa käytiin siinä ja mä oon silleen, että vitsi kun mä olisin voinut sanoa edes noin, niin se olisi parantanut tätä tilannetta paljon. Tällaisia. Mutta sä sanoit tuossa, että kun sä menit sinne töihin, niin että sinua nolotti se tilanne, mutta sitten sä kerroit myös, että sitten sinua alkoi se hävettää. Että oliko se niin kuin, että aluksi sinua nolotti, mutta sitten se muuttui niin kuin häpeäksi, kun nehän on tavallaan kaksi niin kuin eri asiaa. Että se häpeäminen on aika voimakas. On, ja siis sanotaanko, että tuossa on todennäköisesti se, että varmaan siinä illan aikana, kun mä olin töissä, niin mä en kokenut niitä tunteita oikeasti, niin kuin silloin. Ne on tullut jälkikäteen, tietysti siinä kun rupeaa miettimään, niin tavallaan sit on sellainen niin kuin, tavallaan, että ihan niin kuin sellainen oikein niin kuin fyysinen sellainen, niin kuin, tiedätkö kun joku oikein hävettää sua, niin kuin tavallaan. Tiedän. Tai, niin kuin tällainen, joo, niin mä saan sen tunteen aikaiseksi, jos mä rupean miettimään yöllä. Mikä on se tavallaan se vahva tunne, se sellainen niin kuin tavallaan, että niin kuin mikä on se niin kuin sellainen tosi vahva häpeän tunne tuossakin kohtaa. Tai tuollaisi just se, että ei hitto kun mä oikeasti tein silloin, että mun olisi pitänyt sanoa näin, mun olisi pitänyt tehdä näin ja mä käyn läpi sitä asiaa. Se on hauskaa. Mutta kuitenkin siis nolostuminenhan on aika pitkälti semmoisesta asenteesta kiinni. Mutta sitten mulle tuli mieleen, tai siis itsellä, siis jokainenhan tuntee eri tavalla. Mulle tuli sitten häpeästä niin kuin mieleen se, että mulle sitten niin kuin omakohtaisesti häpeää sitten semmoinen, että se on joku semmoinen hyvin niin kuin semmoinen negatiivinen tilanne, että semmoinen kun milloinkohan mä olisi niin kuin, ehkä semmoinen niin kuin oot lupaillut jotain tosi isoa ja sitten se, että ehkä pystyisi sitä lupausta sitten jollekulle pitämään, niin se on ehkä semmoinen, että se ei ole enää niin kuin noloa, vaan se on jo sitten niin kuin semmoista häpeää. En tiedä. Joo, mutta se on vähän sellainen, niin kuin, mä itse käytän ehkä just silleen sitä sanaa häpeä tuossa kohtaa, vaikka se voi olla oikeasti tavallaan niin kuin toiselle ihmiselle se on enemmänkin noloa, mutta koska mä yleensä koen näitä tietysti silleen niin kuin yöllä, kun ahdistaa jo valmiiksi ja sitten sä rupeat miettimään näitä, ne tunteet on niin paljon voimakkaampi silloin, niin joku sellainen pieni nolous kuulostaa niin paljon vähemmältä kuin se mitä mä tunnen niin kuin silloin, niin se on vähän niin kuin se, ehkä minkä takia mä käytän tollaista termiä enemminkin. Sä sanoit, että siellä jotain töpeksit kaverihäissä. Joo. Mitä se oli?
Siis, okei, älä naura. Mä en edes oikeesti töpeksinyt. Siis mä en oikeesti edes tehnyt mitään. Siis tää ehkä summaa aika hyvin tän, mikä tää mun ajatusmalli tässä on. Heillä oli tällainen niinku Polaroid-kamera siellä. Ja mä en sit keksinyt, miten sillä otetaan kuvaa. Niin siinä kaikkien ympärillä mä vaan aukasin sen silleen ihan kuin se olisi digitaalinen kamera, tietysti, silleen, että siitä aukastaa tietysti se niinku ruutu siihen viereen. Ja sit mulle vaan joku kuka ikinä olikaan häävieressä, sanoi, että ei se tolleen toimi, että laita se takaisin kiinni ja sitten vaan otat, että siinä on se pieni luukku. Sitten se vanhat kamerat, kun sä katsot vaan siitä pienestä luukusta, että osuuko se kuva oikein. Ei siinä ole mitään isompaa näyttöä tai muuta. Mä avasin sen ja tavallaan niin mun ensimmäinen ajatus oli se, että ei hitto, mun ei olisi pitänyt avata tätä. Mistä mä tiedän, vaikka nämä kuvat olisi mennyt ihan persilleen tästä, tiedätkö, silleen, niin kuin, tiedätkö, se olisi valottunut se, koko se, tiedätkö, se niin kuin, filmi tai jotain, vaikka oikeasti siinä ei edes ollut sellaista mahdollisuutta, että näin on käynyt. Eli siis mä en edes tehnyt mitään, mutta siinä oli monta ihmistä todistamassa tämä asia, kun mä sähläsin tämän kameran kanssa, jossa ei edes tapahtunut yhtään mitään. Ja silti mä lasken tämän siihen mun 50 kringeitä ruudukkomomenttia, jota mä käyn läpi silleen yön kaikkein paskimpina hetkinä. Että Tuossa olisi ainakin niinku ruudukolle 50 jakson verran podcastia, 50 kringeitä. Joo, 50 kringeitä juttu. Ja arvaa, kun mä rupean sitä listaa sitten rakentaa ja mä pohdin liikaa, että no onko tää, mikä on kringempää ja mikä ei. Ja sitten mä muistan jo yhtäkkiä jonkun lisää, ja kohta mulla on 100 niitä niin sellaista kringeentä hetkeä, jotka on sitten silleen, että kun tiedät, normaalit ihmiset, kuten vaikka esimerkiksi siellä saattaa toisessa päässä olla vähän normaalimpi ihminen, niin kuuntelee näitä tällaisia kameran avausjuttuja ja muuta, kokee, että miten tästä kukaan voi olla silleen, että tämä oli isoin mukaan ikinä. Niin tämä on sellainen mun tällaisessa, niin kuin, sanotaanko, ei nyt ehkä päivittäisessä, mutta viikoittaisissa sellaisissa huonoissa hetkissä niin kuin tavallaan mielessä tällaiset asiat. Kuumottaako sinua nyt, kun olet puhunut itsesi ruudukkona, mikä on olettu sinun taiteilijan nimi, niin kaikki tulee nyt löytää sinut. Ja no tavallaan, sehän tässä on. Okei. Sitten on vielä tämä tällainen toinen puoli, ja se on se, että mähän en koe tällaista häpeää. Niin kuin tavallaan siis sellainen, niin kuin tätä kautta mulla ei ole minkäänlaista sellaista, niin kuin, että kun mä juttelen tässä, tai että mikä tahansa on julkista, mun elämä on muutenkin tavallaan somen kautta aika julkista. Mä en hirveästi piilottele silleen itsestäni asioita, ja mä luulen, että mä sitten vasta yli 2 päivää myöhemmin tämän äänittämisen jälkeen on silleen, että hitto kun mä siinä 19 minuutin ja 20 sekunnin kohdalla sanoin tämän lauseen, että kyllä se Sauli pitää mua ihan idioottina. Mua ei kiinnosta muiden mielipiteet. Mutta mua kiinnostaa tavallaan se, että ei hitto, että se pitää mua niinku tavallaan ihan idioottina, kun mä sanoin tuon jutun. Ja että se varmaan ei halua, että se ei varmaan edes haluaisi julkaista tuota jaksoa, kun mä sanoin niin hölmöjä juttuja tossa. Ja niinku, tietysti niinku lähtee se sellainen niinku laukalle toi ajattelu. Ja sit mä oon siinä kierteessä ja mä oon silleen, että ei se saakeli, että se ei enää ikinä halua kyllä mun kanssa jos mistään jutella. Ja se on silleen, että ei tässä ollut mitään järkeä tässä koko jaksossa, että en julkaise. Jaa, se haet pääsisällä itsellesi ongelmia, mitä ei ole olemassa. Kyllä. Se on hauskaa. Plus sitten huijarisyndrooma. Miten sitten sä oot kuitenkin tämän sun, kun sä sanoit, että sitten töissäkin paljastuu sitten, että sä ootkin huijari, etkä osaa mitään, niin mikä tässä on niin kuin kaikki näköjään. Siis siellä on kuitenkin, sä pelkät sitä, että sä olisit saanut jotenkin töistä potkut siitä, että se olisi jotenkin huono, mutta kaikki kuitenkin sitten kehuu sinua, niin eikö se kuitenkin tarkoita sen verran, että jossain kohtaa niin kuin, joko se ajatusmaailma on niin kuin väärin tai sitten sinä olet oikeasti niin kuin hyvä. Mitähän mä tämän sanoisin? Joo. Niin, että ehkä sinä vaan oikeasti siis olet hyvä, sä oot joko hyvä niin kuin tekemään, tai sitten sä oot vaan niin helvetin hyvä huijari. No nimenomaan. Ja niin kuin se, että sitten ehkä, jos sulla on tämä huijarisyndrooma ja sä pidät itseäsi niin kuin huijarina, niin eikö sinun kannata sitten pitää sitä mahdollisimman hyvin niin kuin kiinni? Tietenkin sinä nyt tässä oot paljastanut tämän jutun, niin en tiedä, pystyt sinä enää paljon tämän jälkeen huijaamaan. Että sä oot nyt niin kuin busted. Mutta kuvittelet että ne työntekijät vaan, niinku asiakkaat sun muut sanoo vaan aina silleen muuta, no ihan kiva ja sitten ne säälistä pitää sinut töissä tai ottaa sinun yhteyttä. Siis
nimenomaan toi. Siis toi on se sellainen, että mä koen, että tavallaan niin kun mä saan asioita elämässä tosi paljon säälistä. Että tavallaan, että mä en ole ansainnut niitä ja mä en ole tarpeeksi hyvä asioihin, vaan että ihmiset vaan antaa mulle asioita tai palkkaa mua tai pyytää mua tekemään asioita tai kehuu mua sen takia, että niitä säälittää se, että mä olen niin huono oikeasti kaikessa, mitä mä teen. Mites minun pitäisi sitten, tai siis minä tai kuka tahansa muu, että jos joku lähestyisi sinua, että sinulla on joku semmoinen hieno pysti tai joku semmoinen asia, minkä sä oot tehnyt, ja se on jossain niin kuin näytillä, tai vaikka niin kuin somessa on niitä kuvia, oletettavasti, niin jos joku, niin millä tavalla sinua pitäisi niin kuin lähestyä, että jos sitä kehutaan, niin sä oot heti ei ihan paska. Mutta mikä olisi semmoinen, että pitäisi vähän olla semmoinen, pitääkö olla semmoinen niin kuin lievä kehu, että silleen 30% kehua ja 70% ihan paska. Joo, mä luulen, että tuohon ei varmaan ole mitään oikeaa ratkaisua, koska se on just silleen, että mä oon nähnyt niin monet, että kaverit on käynyt vaikka niin meidän kämpässä ja ne katsoo, että ei vitsi, sulla on vaikka hieno vitsi Pokemon-korttikokoelma tai vitsi, oot sä piirtänyt ton? Mikä toi on, että oot sä tehnyt ton itse ja kaikkea? Ja mun vastaus on lähestulkoon aina, no, vähän nyt on tullut askareltua tai vähän tullut keräiltyä tai että rahallahan näitä asioita saa, että eihän tässä, että enhän minä nyt oikeasti, että vähän tollaista vaan. Ja sitten mä yleensä ohjaan keskustelun johonkin muuhun asiaan, ettei tavallaan vaan katso sitä. Kyllä mä totta kai koen niin kuin hetkellisesti sellaisia ylpeyden tunteita myös siitä, että jos joku kehuu jotain asiaa, mitä mä oon tehnyt. Mutta mun on pakko niin kuin tavallaan sanoa ääneen ja niin sanotusti nollata se kehu jollain tavalla, että millä mä tavallaan kerron vaikka itsestäni joku huono juttu tai että miksi on huono se, mitä mä oon tehnyt tai että mikä siinä meni pieleen, että se ei vaikuta siltä, että mä oon liian ylpeä esimerkiksi. Koska se on yksi sellainen, mitä mä koen niin kuin itselläni sellainen, että mulla on jotenkin pelko siitä, että jos mä itse kehun tai kerron itsestäni asioita, niin silloin mä olen vaan tavallaan tällainen narsistinen itsekeskeinen manipuloija. Kuten nyt kun mä kerron sulle näitä asioita, niin varmaan mietin tässä jälkikäteen sitä, että ei hitto, että siellä mä vaan puhuin itsestäni niin kuin tunnin verran niin kuin maailman turhimmasta asiasta, että tää oli taas tätä mun narsistista käytöstä, kun mä vaan selitän omista jutuista, enkä kysy yhtään, että Sauli, mitä sulle kuuluu. Mutta onko tämä narsismikin yksi juttu? Onko sekin niin kuin huijarisyndrooman lisäksi myös narsisti vai? No mä luulen, että se voi olla vähän sitä sellaista, ja niin kun, mähän teen tyyliin silleen niin kerran kuussa jonkun narsismitestin, että silleen, kun mä pelkään sitä, että mä olen tietysti niin narsistinen ihminen, tai että mä ajattelen vaan itseäni, että mä en koskaan tee mitään muiden hyödyksi. Ja sitten se on sanotaanko, että tyyli, että siinä on joku, että jos sä oot yli 25 pistettä, niin oot narsisti, ja mä saan aina silleen niin 2 pistettä. Ja mä oon silleen, että kamala, kun minä olen näin inhottava narsistinen ihminen, joka vaan käyttää hyödyksi muita, ja mulla on se 2 pistettä niin tyyli 100 siinä. Ja sitten on silleen, että niin, no ehkä mä en sitten ole oikeasti hirveän narsistinen. Mutta mä pelkään sitäkin, että mä jotenkin tavallaan sillä, että jos mä kehun itseäni, niin vaikutan liian ylpeältä, liian sellaiset niin kuin itsekkäältä. Mutta sä oot kuitenkin taiteilija ja mä itse siis aikoinaan opiskellut näyttelemistä ja siellä niinku törmäsin tämmöiseen ajatukseen, että siis taiteilijahan on aina semmoinen huomiohuora, että hän haluaa aina niinku sitä huomiota, mutta sitten kun hän saa sitä huomiota, niin sitten se on aina niinku itse kriittinen. Kyllä, niin, tämä kuulostaa oikein tutulta. Et siis kuitenkin, elikkä hyvin niinku taiteilija on niinku ristiriitainen, että hän vaikka niinku esiintyjä, että hän menee sinne lavalle, että hän niinku vetää hyvän show ja se menee sinne lavalle 100% myöskin sen takia, että okei, että se on kivaa, että siinä on niinku hyvää kivaa rahaa, että se saa sitä huomiota. Eihän se muuten menisi, jos ei halua, että kukaan sitä katsoo. Mutta niinku sinullakin kämpällä ilmeisesti on näitä teoksia, ainakin sanoit, että kaverit on käynyt katsomassa, että ne on siellä niinku näytillä ja sitten sulla on somessa näitä kuvia. Että se kuitenkin niin kuin, sä haluat, että ihmiset niitä katsoo ja sä saat niistä huomioon, mutta se sitten niin kuin heti tyrmäät sen, jos joku sitä kehuu. Tämä on se upea ristiriita, mikä tässä on mun mielestä, niin kuin, etenkin just silleen luovilla ihmisillä tosi paljon. Että tavallaan niin kuin, että totta kai, kenellepä ei kehu tuntuisi niin kuin hyvältä. Kenellepä ei tavallaan niin kuin ole sellaista, jos sä oot taiteellinen ihminen esimerkiksi, kenellä ei ole tavallaan tarvetta vaikka joskus vähän niin kuin näyttää maailmalle sitä, että hei, tätä mä tunnen tämän mun taiteen kautta, tätä mä koen tämän kautta. Mutta sitten just se, että sitten kun sieltä tulee sitä kehua, niin se jotenkin tavallaan,
Mä ymmärrän sen, että se on just sellainen, että se on vaan niinku oma ehkä sellainen niinku tietynlainen puolustautumismekanismi siihen, että sä et tavallaan niinku osaa ottaa vaan vastaan sitä niinku kehua niinku millään tavalla. Et se on hirveän hankala ja mulla on ollut tässä niinku vuosia ja se on niinku pahentunut tässä niinku, mitä enemmän ikää on tullut, niin tollanen, että kaikki tuntuu niin feikiltä, jos joku sanoo jotain, vaikka oikeasti niin kun sä kuitenkin oot silleen, että ei vitsi, että olipa ihanaa, että tää vaikka ystävä sanoi tästä mun työstä vaikka positiivisesti tai jotain, niin kyllä sä niin kun mietit sitä, että se oli tosi kivasti sanottu, mutta sitten tulee se ajatus, että entä jos se sanoo vaan sen säälistä, tai entä jos mä onnistuin vaan huijaamaan, että tää näyttää hyvältä. No mut entä jos? Mitäs sitten? Niin, no sepä. Kun osaisikin vaan että se jättää se siihen, eikä silleen niin kuin tavallaan miettisi vaan, että miten tähän taas päädyttiin. Niin, en mä tiedä. Onko sitten siihen vaan helpoa vaan sanoa kiitos kumarrus ja jatkaa vaan eteenpäin, siis eikä alkaa märehtimään sitä. Todennäköisesti. Ja siis mä oon sen verran tätä tutkinutkin tätä asiaa, että tämähän on hauska, että tämähän ei suoranaisesti huijarisyndrooma ole mikään esimerkiksi tavallaan tällainen niin kuin mielenterveyden ongelma. Tai mikä tällainen, vaan se on lähinnä vaan ajattelutapa, josta pystyisi ilmeisesti, jos viitsisi tehdä asialle jotain teknistä tai jollain terapiatyyppisellä jutullakin tästäkin pääsisi eroon, kun tämähän aika pitkälti aina tulee jostain kuitenkin lapsuudesta ja tällaisista asioista, niin kuin mitä lapsena on kokenut lapsuuden traumoista ja muusta. Että vaikka se on, niin kuin, että se ei suoraan mielenterveyden ongelmaksi laskettava asia, mutta se ajattelutapa tulee jostain sieltä lapsuudesta kyllä varmasti. Osaat siihen sanoa, mistä se voisi tulla? Mulla on vaan teorioita, koska mä en muista niin hirveän hyvin kuitenkaan kaikkea, mitä lapsuudessa on tapahtunut, mutta mulla on esimerkiksi siis sen verran hankala isäsuhde ollut aina. Et on ollut siis tilanteita, missä isä vaatii jotenkin ihan hirveästi. Tiedätkö silleen, että sä oot tullut koulusta todistuskourassa innoissasi, että hei, että jes, keskiarvo 8,5. Ja isä on sit siinä silleen, että no kyllä noita kymppejä voisi olla vähän enemmän. Tai sulla on vaikka joku piirustus ollut tai joku, mä lopetin siis tosi nuorena niin kuin isälle minkään piirustusten näyttämisen edes, kun se oli just sellainen, että siinä ei oikeastaan ollut, että hänellä ei ollut minkäänlaista arvostusta tai kiinnostusta ehkä niihin juttuihin edes ylipäätään, niin se jäi. Mutta että monia keskusteluja on ollut etenkin koulumenestyksestä, liikunnallisuudesta, tosta niinku vaikka omasta taiteesta ja ajankäytöstä ja kaikesta tällaisesta, missä isä ei ole ollut tyytyväinen ikinä niin kuin siihen, mitä sä teet tai mitä sä harrastat tai minkälainen ihminen sä olet. Niin kuin ihan, me oltiin myös hänen kanssa samassa työpaikassa monta vuotta. Ja sielläkin tuli vähän sitä, että hei, että nyt kuule pikkasen siistimmäksi sun niin kuin ulkoasua täällä tai niin kuin, vaatetusta, että näytät niin sotkuselta tai että meepä auttaa nyt tonne, että tuolla tarvii toi työkaveri apua tai että hyllytäpä noita, teepä tosta toi juttu tai muuta tällaista. Vaikka mä olin ihan hyvin tekemässä kaikkia omia juttuja niin siinä niin ja olin siis tosi hyvä työntekijä. Niin hän saattoi tulla siihen tietysti silleen, niin kuin, että hei, noikin pitäisi korjata, toi pitäisi tehdä tosta ja paremmin noin. Ja ensi kerran sitten, hei, noi ei saa jäädä tohon ja kaikkea sellaista, vaikka mikään ei ollut oikeasti pielessä. Mutta hänen täytyy ehkä jotenkin näyttää tämä asia, että hän tietää ja osaa paremmin sen alan tai jotain. Niin se oli ehkä yksi sellainen, mikä mulle tuli mieleen, että nämä on varmaan osittain niitä syitä, minkä takia nykyäänkin on hankala luottaa omiin taitoihin millään tavalla. Me voin hyvin uskoa, että se on teoria näillä puheilla. Toi niin kuin isä kuulosti vähän semmoiselta, että hän ei, mitä minusta niin kuulosti siltä, että hän ei niin kuin sietäisi sitä, jos poika tekisi jonkun asian paremmin. Että hän on sitten niin kuin, että teepä nyt vielä toi ja toi ja toi. Ja siis tossahan oli se, että vaikka nyt itse sanonkin, että todennäköisesti isäukko ei tätä koskaan tule kuuntelemaan, mutta tosiaan siis just se, että meillähän oli töissä se, että työkaverit oikeasti pitivät enemmän minusta, tulivat mun kanssa paremmin juttuun, tein töitä enemmän kuin hän. Ja tavallaan silleen, että kyllä mä niinku itse tiedostin sen, että kuinka paljon enemmän mä panostin työyhteisöön, työympäristön asiakkaisiin ja kaikkea kuin hän, niin kyllä se varmasti oli osittain sitä, että hän niin näki sen myös, että kun mä suoriudun paremmin, niin täytyy pistää tietysti alaspäin jollain tavalla. Oletko nähnyt semmoisen videon, missä on niin kuin lasillinen mehua? Ja se mehu niin kuin kaadetaan aina tämmöiseen vesilassiin ja siitä se kaadetaan niin kuin toiseen lassiin niin kauan, kunnes sitten viimeisessä lasissa ei ole enää yhtään niin kuin tätä punaista mehua.
Oot sä nähnyt näitä? Ei kuulosta tutulta, mutta mä saatan ehkä saada kiinni, mihin sä oot tähtäämässä tällä ehkä. Niin, mulle tuli vaan mieleen tuosta se, että niin kun, että jos semmoinen hypoteettinen tilanne, en tiedä, että sinun isälläsikin on ollut jotain traumaa tai huijarisyndroomaa tai jotain narsismeja ja sun muita, niin sitten kun ne nyt on sitten niin kuin, tuntuu siltä, että niin kuin sinulla olisi näitä piirteitä, niin sitten tässähän kohtaa sitten sinä olet se niin kuin henkilö, joka sen syklin sitten voisi lopettaa. Niin, siis periaatteessa joo. Niin, että kyllä mä että voin nyt- kuvitella, että se on... Että sitten kun kukaan tavallaan ei ole sanonut, että sinä olisit huijari tai narsisti, että sitten niin kuin, että semmoisia asioita ei ole niin kuin sitten tapahtunut, niin sulla ehkä se, että siitä ajatustavasta ehkä sun pitäisi sitten päästä No, nimenomaan. irti. Sepä justi se. Mä väliin miettinytkin sitä, että onko tää vaan, tiedätkö, myös sitä sellaista pelkoa, että koska sehän on tavallaan myös sellainen, kun se on niinku defenssi, tää, Kyllä. että sä niin kun ajattelet, että sä oot vaan niin kun, tavallaan huijari, niin onko siinä se, että sitten jos mä siitä niin kun opin pois tai päästän irti jotenkin, niin onko silleen, että tipunko mä sitten tavallaan korkealta jostain siihen todellisuuteen, että mä oon ihan ok kaikessa, mitä mä teen. Mä en ole loistava, mutta mä en ole myöskään huono. Eli tavallaan se, että paljastuuko mulle sitten se, että mä olen täysin keskinkertainen tai jotain tällaista. Koska yksi niin kuin sellainen iso asia, mikä mulla on itselläni niin kuin henkilökohtaisesti elämässä niin kuin tavallaan ehkä vähän pelottaa, on just sellainen, että entäs jos mä oonkin oikeasti kaikessa, mitä mä teen, vaan tosi keskinkertainen. Että mä en ole oikeasti niin kuin just silleen, että mä en ole oikeastikaan hyvä missään, mutta mä en ole oikeastikaan missään myöskään niin kuin silleen, niin kuin sanotaanko superhuono. Totta kai on asioita, missä mä oon superhuono. Silleen, että jos mun pitäisi niin kuin koittaa vaikka niin kuin sukeltaa tai jotain, nyt sellaista tietenkään osaa, tai lentää lentokonetta, mutta sellaisia osaa. Mutta siis tavallaan just se sellainen, että kaikessa siinä, mikä niin kuin on sellaista oman elämän osa-aluetta, niin onko mä vaan tavallaan niin kuin keskinkertainen kaikessa siinä, että onko kaikki tämä, mitä mä oon koskaan tehnyt, vaan sellaista niin kuin pyristelyä siihen, että mä kokisin joskus jotain onnistumisen tunteita tai jotain tällaista. Ja oikeasti mä en vaan niin kuin osaa mitään, mutta mä en ole myöskään missään niin kuin superhuono. Ja mä oon vaan keskinkertainen, No, jos tässä oli mitään järkeä. osaat sinä antaa itsellesi anteeksi tai hyväksyä itse semmoisena kuin sinä olet? Todennäköisesti en tässä elämänvaiheessa. Että tavallaan niin kuin, toi on jotenkin sellainen, mistä mentäisiin siihen johonkin tällaiseen juurisyyhyn, mitä mä en edes välttämättä tiedä. Että mun pitäisi jotenkin aloittaa niin kuin jossain kohtaa selvittämään tätä asiaa, että mä pääsen siihen pisteeseen, että mä voisin hyväksyä edes ylipäätään sen ajatuksen, että musta ei välttämättä ole mikään rikki tältä osin. Ja että mä ehkä oisin vaan oikeasti ihan hyvä niissä asioissa, mitä mä osaan. Niin se tavallaan se askeleen ottaminen siihen, että lähtisi tietysti selvittää tuntuu tosi paljon isommalta ja pelottavammalta kuin se, että mä vaan tyydyn elämään tämän asian kanssa. Niin kyllä, koska minusta tuo kuulostaa siltä, että voi tulla raskaat vuodet, vuodet voi olla eessäpäin, että jos niin kuin tästä ajatustavasta ei pikkuhiljaa niin kuin pääse irti. Ainakin näin voisi kuvitella. Kyllä itselläkin on erilaisissa asioissa tämmöistä huijarisyndroomaa ja semmoista riittämättömyyden tunnetta, vaikka mä yritän itse aina niin kuin tsempata itteeni, että niin kuin, kyllä minä riitän ja kaikkea niin kuin tämmöistä, mutta siis huomaan kyllä itsessäkin pientä tuommoista samanlaisuutta ja sinne me on yrittänyt niin kuin tehdäkin töitä sen eteen, sitten on aina elämällä on ollut aina erilaisia suunnitelmia ja sitten on aina niin kuin syystä tai toisesta niin kuin asiat kömmähtänyt ja sitten saattaa olla semmoinen tilanne, että vaipuu sitten sinne synkkyyteen, mutta en tiedä, onko yhtään samanlaista sinulla. No kyllä vähän niin kuin tuollaista samanlaista ja tämä kuulostaa hauskalta tälleen, kuten sanoo, mutta siis se syy, minkä takia mä teen esimerkiksi sosiaalista mediaa, teen videoita, teen mitä tahansa tyyliä tollaisia juttuja, on se, että mun täytyy tavoitella jotain koko aika. Jotain, mikä ei välttämättä ole konkreettisesti mitään, mutta mun tarvii niin kuin olla tavoitteita, että haluan oppia tämän asian, haluan tulla paremmaksi tässä asiassa, haluan saavuttaa tämän asian. Olisi sitten tavallaan niin kuin uusi taito, seuraajamääriä, tyyli se, että mä uskallan lähteä vaikka joku tapahtumaan tai jotain. Mulla on koko ajan tavoitteita ja haasteita, ja mä asetan ne aina silleen vähän liian korkealle.
Ja mulla on yksi tällainen niin kuin tavoite ollut aikanaan, että mä haluan aloittaa tämän YouTube-kanavan. Ja se oli nimenomaan taas sellainen niin sanottu distraction siihen, että kun mä aloitan taas tekemään jotain uutta, niin mä en ajattele niitä asioita, missä mä oon omasta mielestä jo valmiiksi huono. Eli tavallaan niin kun mä aloitan koko ajan uusia harrastuksia tai teen uusia haasteita itselleni tai tähtään aina vähän korkeammalle johonkin taitoon sen takia, että sitten kun mä en niin kun tavallaan mieti niitä asioita, missä mun kuuluisi olla hyvä, niin voin aloittaa puhtaalta pöydältä jonkun uuden asian kanssa. Esimerkiksi vaikka just YouTube muutama vuosi sitten, tai vaikka vuosi sitten mä aloitin TikTokin nimenomaan sen takia, että nyt mä tarvitsen jotain uutta mun elämään, jossa mä saan olla huono alkuun. Että mä saan olla huono. Ja mä aloitin TikTokia, mä tein TikTokia silleen, niin kun oon tehnyt tässä vuoden verran. Ja nyt se tuntuu taas siltä, että enhän mä osaa tätä juttua ollenkaan, mä en ole hyvä tässä ei ole mitään järkeä. Ja mun tarvii kohta keksiä taas se uusi projekti. Joku tällainen, joka voin aloittaa, että mä saan pois mielen niistä asioista, missä mun niin sanotusti mukaan kuuluisi olla jo tässä vaiheessa hyvä. Eli jos en mä saavuta niin sanotusti täydellisyyttä about heti siinä, kun mä rupean tekemään jotain, niin mä koen jo, että ei vitsi, mä olen huono tässäkin asiassa, mä en tule pärjäämään ikinä tällä elämän osa-alueella, tai että mä oon vaan silleen, niin kun, jos mä vaikka saatan saada hetkittäisiä onnistumisia vaikka, tietysti tulee vaikka, kuvitellaan TikTok, tulee vaikka yhtäkkiä paljon seuraajia, tulee paljon katselua ja kaikkea, niin mä vaan mietin sitä, että niin, tossakin mä tein nyt taas jotain, missä mä onnistuin huijaamaan ihmiset niin kuin olemaan kiinnostuneita mun jutuista, eikä sillä, että mä olisin niin kuin oikeasti jollain taidoilla tehnyt yhtään mitään. Joku voisi sanoa, että sinulla on niin sanotusti juurikin TikTok-aivot, koska sinä haluat kaiken nyt ja heti, etkä pysty pidemmään aikaa mihinkään sitoutuu. Mä oon kuullut joskus noissa omissa teatterivuosina, kuulin tämmöisen, et ihan varma sanoiko sen nimen väärin, vai onko se joku toinen taiteilija, mutta siis tämä mikä Stanislavski sanoo jossain tämmöisessä hänen kirjassaan, että jos siellä aloitat viulun soittamisen, ja vaikka sinä niin osaat sitä viulua soittaa tosi hyvin, sinä olet muutaman vuoden soitellut ja olet ihan hyvä, niin vasta sitten niin reilu 30 vuotta, kun sinä olet aktiivisesti niin soittanut sitä viulua, niin sinä voit niin pitää itseäsi jollain tavalla niin hyvänä, mutta sekin on sitä, että se pitää niin kuin ylläpitää se taito, että sitä pitäisi tehdä semmoinen niin kuin elämäntyö. Sitten pitäisi niin kuin jaksaa sitä vaan sitten niin kuin grindata. Kyllä mä ymmärrän sen, että jos, tai hetkonen, sanoit tuossa aiemmin, että sinulla on, sä sanoit tuossa aiemmin, että sinulla on joku tämmöinen niin kuin tarve aina nostaa rimaa korkeammalle ja tehdä aina jotain niin kuin hienoa ja upeaa ja uutta. Mutta jos nyt ei mietitä tätä huijarisyndroomaa, vaan ihan tällainen niin kuin rehellisesti, ilman huijarisyndroomaa, niin nämä asiat, missä sä oot aina rimaa nostanut, kokeillut jotain uutta, niin oletko näissä sinun asioissa oikeasti onnistunut tosi hyvin? Nyt älä vähättele niin kuin huijarisyndroomalla, vaan oletko oikeasti onnistunut? Tässä on taas tällainen, tietysti sellainen yksi mun tällaisia heikkouksia tässä elämässä. Ja se on se, että kun mä keksin jonkun uuden asian, että mä haluan olla hyvä tässä asiassa, niin mä asetan sen riman, sanotaanko silleen niin kuin 120%. Mä oon silleen, että okei, että tonne mun pitää tietysti päästä, että toi on se tavoitetila. Mutta mä tyydyn 80%. Jos mä pääsen 80%, niin mä oon niinku fine. Mutta mä pääsisin oikeasti 100%. Niin sitten mulla käy silleen, että kun mä pääsin siihen 80%, mä lopetan yrittämisen. Mä oon silleen, että okei, tän enempää mä en pysty, että tavallaan niin mä pystyisin nipistämään se 20% vielä sinne 100%. Mä pystyisin, mä tiedän, että mä pystyn. Mutta mä pelkään sitä epäonnistumista siinä kohtaa niin paljon, että mieluummin mä vaan tyyliin droppaan sen ja on silleen, että okei, tää on nyt valmis, mä en enempää pysty tekemään tällä asiaa, mä en pysty enää oppii yhtään ja tää niin jää tähän. Että mä tavallaan niin hylkään sit sen hienon tavoitteen, joka oli se 120, johon mä tiesin, että mä en tule koskaan pääsemään, koska se on liikaa vaadittu itseltä. Mutta mä olisin päässyt siihen 100 tyyliin. Niin sit mä vaan tavallaan niin tyydyn paljon vähempään kuin mitä mä oikeasti pystyisin. Ja se ehkä tavallaan myös ruokkii ja ylläpitää mun niin kuin, minäkuvaa siitä, että mä en ole hirveän hyvä missään, mitä mä teen, koska mä vaan tyydyn sen alemmalle portaalle. Mutta mitä siinä sitten on potissa näissä sinun tilanteessa, että jos sä kuitenkin niin kun vedät sinne 100% se homma ja se homma niin kun menee käteen, niin mitä siinä voi sitten pahimmassa tapauksessa
tapahtuu? Mitä se epäonnistuminen tarkoittaa? Tähän on aina olemassa sitten kuulen ne skenaariot päässä, mitkä on kehitetty, nämä tällaiset, mitä voi tapahtua tyyppiset jutut. Mutta sanotaanko, että rehellisesti mä tiedän itse ja silleen niin kuin järjellä ajatellen, eihän siinä nyt mitään pahaa voi edes käydä, koska sä oot päässyt jo niin pitkälle. Mutta jotenkin se pelko siitä, että vitsi mä laitoin tähän näin paljon, tiedätkö, aikaa, näin paljon energiaa, rahaa, mitä ikinä tyyliin niin kuin tähän asiaan. Ja sitten mä feilaan sen niin kuin mukaan näin viime metreillä, vaikka sä et kyllä enää siinä viimeisellä 20% teknisesti ottaen edes todennäköisesti mitään feilaa, koska sä oot kuitenkin saavuttanut jo 80. Niin se on vähän jotenkin se sellainen niin kuin hassuus siinä, että sä niin kuin kuvittelet, että sä ehkä tavallaan niin kuin olisit mukamassa sitten liian hyvä siinä asiassa tai jotain, ja sitten sä niin kuin ylpistyt siitä asiasta tai jotain tällaista. Niin kuin, se on hirveän hankala selittää, mutta tolleen mä oon itse visualisoinut sen omassa päässäni, että mä tähtään 100 tai tähtään 120, mä pääsen 100, mutta mä jättäydyn 80. Ei, niin. Mutta siis kuitenkin tuossa, jos siellä tiedän että sekään oppi ei mene hukkaan, mutta kun eräs kaveri kertoi aikoinaan tämmöisen hyvän jutun, että jos on niinku vaarana se, että sinä epäonnistut, ja hän niinku kuvainnollisesti, että kun sinä epäonnistut, niin sinä kaadut. Mutta kun sä oot epäonnistumassa, niin pyri kaatumaan aina eteenpäin. Ja miksi just niin kuin eteenpäin? Että miksi hän kaatuisi vaan selälleen? Että jos mä kaadun niin kuin rähmälle, niin sittenhän voi sattua nenään. Mutta jos siellä kaadutkin, eli jos siellä epäonnistut ja siellä kaadut eteenpäin, niin siitä sinun on helpompi niin kuin käsillä nostaa itsesi ylös ja kokeilla uudelleen, että sinä niin kuin onnistut sitten. Mutta jos sinä kaadutkin taaksepäin, niin sitten kun sinä olet selällään siinä maassa, niin siihen on tosi helppo sitten luovuttaa ja olla sille, että en minä niin kuin jaksa. Niin ainakin se, mitä minä sinulle sanoisin, niin olisi ainakin, että jos sinä pelkäät sitä, että sinä kaadut, eli kämmäät, niin kaatuisit vaikka eteenpäin. Tässä on ehkä, siis toi on itse asiassa aika hyvä vertaus, koska arvaa mitä mä teen tuossa tilanteessa. Tämä itse sopii hyvin tähän, mitä mä teen. Mä nimittäin siinä kohtaa, kun mä oon tulossa se kaatumisvaihe, niin mä pyllähdän tarkoituksella itse vähän ennen sitä alas ja ryömin pois tilanteesta ja siirryn seuraavaan projektiin. Eli tavallaan niin kuin just tällainen, että en suostu kaatumaan kumpaakaan suuntaan, vaan itse aiheutan oman kaatumiseni, jotta voin tavallaan niin kuin poistua tilanteesta ja jatkaa johonkin seuraaviin juttuihin. Eli onko tuo semmoinen, että kukaan ei näe, että minä epäonnistun? No, kyllä, että kukaan ei näe sitä hetkeä, kun mä epäonnistun. Eli sulle tulisi siitä sitten häpeä tulisi siitä epäonnistumisesta sitten vai? Jep. Okei. Mutta entä jos sitten ketään ei oikeasti kiinnosta, jos siellä epäonnistut? Ketäänhän ei oikeasti kiinnosta. Niin. Tämä on just tämä, tietysti, kun mun järki ja tavallaan sitten, että se mitä ikinä tuolla aivokemiassa tai jossain tapahtuu, on niin ristiriidassa tässä, koska mä tiedän, että jos joku kaveri tulisi mulle saman ongelman kanssa, mun on hänelle antaa toi täydellinen ratkaisu, just toi tollainen, että älä välitä, ei kukaan muukaan välitä. Että sä oot just hyvä noin, sä pärjäät ja tavallaan niin kun sä osaat ton homman ja you go girl, että mä niin kun kannustan sua ihan täysin tähän asiaan. Mutta jos mulle sanotaan sama, niin mä en pysty vastaanottamaan sitä. Kamala, minkä noidan kehäsi oot kyllä itsellesi kehittänyt. Jep. Tää on hauskaa, että elää tällaisen asian kanssa silleen, niin kuin, ja se näkyy niin kuin, tavallaan kaikessa mun elämässä, niin kuin siis silleen jollain tasolla aina. Mitä se sitten niin kuin... tässä Joku sä kaivelet sieltä tietysti terapeutin numeroita ja linkkaat mulle kohta, että hei, tossa on muuten niin kuin, käy tsekkaa noin nyt, herra jumala ensin. Mutta mitä se sitten... Tietääkö sinun niin läheiset tästä sinun huijarisyndroomassa sitten? Oletko niin esimerkiksi vaimosi kanssa puhunut? Mieheni kanssa, ja teknisesti ottaen periaatteessa tietää, mutta kukaan ei oikeasti kunnolla ymmärrä. Niin kuin silleen, koska totta kai tähän kuulostaa naurettavalta, kun selittää ääneen näitä asioita. Niin kuin millään tavalla, niin kuin siis silleen, koska niin kuin mitä tätä keskustelua, mitä mekin ollaan käyty tässä, niin sulta on tullut hyvin sellaisia konkreettisia selkeitä niin kuin juttuja, mitkä voisi vaan olla silleen, että hei, toihan on se ratkaisu tähän. Mutta kun mä oon tavallaan silleen niin kuin
niin sanotusti tietoisesti ignoraan ne, että voin jäädä tähän omaan ongelmaani rypemään tyyppisesti. Mutta mitä, sit kun sun miehes kehuu sinua ja sun töitä, mitä se siihen reagoi? Onko se jotenkin erilainen kuin se, että joku vähän tuntemattomampi reagoi? On, koska hänen on vaan pakko sanoa niin. Siis se on tavallaan niin kuin täysin eri kuin se, että joku täysin random kehuisi. Se, että jos hän kehuu, niin se on tavallaan sille, että se on vaan pakollista, että hän on niin kuin pakko sanoa jotain tyyliin sille. Ja hän ei ymmärrä näistä asioista, että hän tavallaan sanoo vaan sen takia, että hän luulee, että näin pitää sanoa tyyliin siitä, jos näyttää jonkun työn, että hän ei oikeasti tiedä asioista. Että tavallaan niin kuin, että se on just silleen, että sanotaanko, että mitä läheisempi, sitä vähemmän mä uskon tai otan kehuja ja palautetta vastaan niin kuin noista asioista. Just sen takia, että mä vaan on silleen, että ihminen sanoo, että se tavallaan niin kuin saa mulle paremman mielen, vaan ei sen takia, että tästä olisi oikeasti mitään niin kuin konkreettista todellisuutta tässä kommentissa. Aivan, eli onko se sitten niin kuin sinulle melkein se kommentti yhtä turhan kanssa sitten? Kyllä, joo. Se ei tavallaan, niin kuin, että parhaimmat kommentit ja tärkeimmät kommentit, niin kuin tavallaan, mitkä mä useimmiten uskon, on silloin, jos ne tulee toiselta taiteelliselta ihmiseltä, toiselta graafiselta suunnittelijalta, tai vaikka tuossa kun videoita tekee, niin jos se tulee tavallaan niin kuin toiselta niin kuin sisällöntuottajalta tai videontekijältä niin kuin tavallaan ne kommentti, niin silloin mä uskon sen. Mutta jos se tulee asiakkaalta, sukulaiselta, läheiseltä, niin kuin joltain tällaiselta, niin kuin, joka ei niin sanotusti tiedä tarpeeksi aiheesta, niin sitten mä en niin kuin millään tavalla usko sitä kommenttia. Okei. Joo. Minusta tuntuu siltä, että minä kun ymmärrän ja en ymmärrän täysin sinun tämän tilanteen. Tämä on aika hauskaa. Ruudukka. Onko sinulla jotain, mitä sinä haluaisit sanoa tähän loppuun kaikille heille, joilla on myöskin huijarisyndroomaa? No, sen verran mä haluaisin sanoa kaikille, että älkää kuunnelko niitä päänsisäisiä ääniä. Te olette oikeasti tosi hyviä siinä, mitä te teette. Jos sulla on koskaan tullut se fiilis, että vitsi tästä tuli niinku hieno. Vaikka sanotaan, että sä oot vaikka piirtänyt jonkun kuvan, tai sä oot tehnyt jonkun hauska editin videoa, tai sä oot onnistunut jossain sun työprojektissa, ja sä oot silleen, että vitsi tää onnistui hyvin. Niin jää siihen tunteeseen kiinni, ja oo ylpeä itsestäsi, että sä onnistuit siinä. Kirjoita se ylös johonkin, se hetki, kun sä oot saanut kivan kommentin, tai kun sulla on niin kuin sanottu jotain hyvää niin kuin sun tekemästä työstä tai jotain palautetta, tai sä oot nähnyt vaikka, että tuli vaikka paljon tykkäyksiä tai paljon katseluita, niin kirjoita se ylös johonkin ja katsele niitä sitten joskus niin kuin myöhemmin, kun tulee se sellainen paskafiilis, niin aukaiset sen vihkon tai kirjan tai tiedoston, minne ikinä oot laittanut ne, ja lueskele sieltä niitä kivoja kommentteja, niin kyllä sä tavallaan niin kuin sieltä saat sen jyväsen siitä, että sä oot oikeasti tosi hyvä. Ja jos mä sanon koskaan, että sä olet hyvä jossain, mitä sä teet, niin se tarkoittaa sitä. Koska mä sanon vain rehellisesti asioita silloin, kun on oikeasti hyviä. Eli siis voisin ottaa itse vaarin omista neuvoistani, mutta en suostu siihen. Olin juuri sanomassa, että tee niin kuin minä sanon, mutta älä niin kuin minä teen. Jep, juuri näin. Ruudukka, kiitos soitosta. Kiitos, tämä oli oikein hauskaa. Hei, näkemiin. Näkemiin. Siinä oli Ruudukko ja huijarisyndrooma. Oi. Oli kyllä melkoisen noidan kehä itselleen kyhänyt. Kyllä tuohon tavallaan ruudukkosyndrooma. Tuo huijarisyndrooma on tullut itsekin törmättyä. Varsinkin tässä, kun on opiskellut, että tuntuu siltä, että on niin kuin, että ei ole ansainnut sitä opiskelupaikkaa, minkä on vaikka saanut. Niin kuin tulee semmoinen olo, että kun nyt sai tämän opiskelupaikan, sen eteen on taistellut ihan älyttömästi ja se tuntuu siltä, että kun koulu alkaa, niin en ymmärrä yhtään mitään täällä tehdään. Et minä niin kuin varastin joltakulta toiselta ton opiskelupaikan tai työpaikan tai mikä onkaan, niin tiedän kyllä siinä mielessä tämän huijarisyndroomaa ja olen siihen nytkin törmännyt siihen asiaan.